Viimeisen vuoden ajan oltiin etitty silloisen avovaimon Eevan kanssa omakotitaloa. Meillä oli monta koiraa siinä ja tarvittiin vähän paremmat tilat sitten niille. Ja hetki ennen syksyn kisoja me löydettiin semmoinen vanha 1900-luvun alun hirsitalo. Ja se tuntui silloin tosi hyvältä meidän tarpeisiin. Se oli kaksikerroksinen iso ulkorakennus ja piha, missä oli omenapuita ja pensaita. Sinne mahtuisi sitten kaikki koirat hyvin ja olisi piha, missä ne mahtuu temmeltä. Toi oli aika peruskuntoinen. Siihen piti tehdä iso remppa ennen kuin voitiin muuttaa. Ja heti syksyn kisojen jälkeen alkoi sitten parin kuukauden rupeama, mihin mä yritin mahuttaa kaikki nuo rempat, treenit ja työt. Käytännössä meni niin, että aamulla mä pakkaan päivän koko arsenaalin mukaan kaikki eväät, treenikamat. Menen sen remontoimaan siitä salille ja sitten takas remppailen, jos ei sinä päivänä ollut töitä. Olisi ollut paljon järkevämpää jättää ne treenit kokonaan pois ja keskittyä siihen remontointiin. Siitä tuli vaan hirveästi stressiä, mutta nämä on aina helpompia näin jälkeenpäin kuin sillä hetkellä. Silloin oli kauhea kiire kehittyä ja totta kai saa se talo semmoiseen kuntoon, että sinne pääsisi jouluksi sitten muuttaa sisällä. Mä sain onneksi mun hyvää ystävä Harla Jannen auttamaan ja sitä kautta sitten saatiin jotain aikaankin. Mä en ollut ikinä tehnyt tuommoista koko talon remonttia ja siinä sai aika paljon miettiä, että mikä se on seuraava työvaihe. Me purettiin se ihan maahan asti auki osittain ja rakennettiin portaat ja kaikki pinnat uusiksi. Ihan valmista siitä nyt ei tietenkään tullut, eikä noista tommosista vanhoista taloista ikinä valmiita saakkaan, mutta päästiin kuitenkin sitten muuttamaan jouluksi sisällä ja nautiskelemaan omakotitalon hienouksista. Ja aika nautintoahan sitten onkin. Talvella kun tuut salilta kotiin, niin ensimmäisenä pääsee kolaa pihatietä parikymmentä metriä, että saa auton pihaa. Ja tuossa noiden talvikuukausien jälkeen mä päätin, että jos ei mulla ole varaa traktoriin, niin ikinä enää en omakotitaloa muuta. Vuosi vaihtui. Mä aloittelin PT-hommat siinä ovitöiden lisäksi ja juoksin Tampereella sen, mitä kärkesi. Jotenkin siinä kevään aikana mulla vahvistui koko ajan semmoinen ajatus, että mun pitää tehdä jotain konkreettista muutosta, jos mä haluan pitää se mun kehitystahin semmoisena, että se tyydyttää mua. Ja se ajatus vahvistui hiljalleen siihen, että ainut keino, miten tää onnistuu, on se, että mä muutan Tampereella. Tässä vaiheessa on tietenkin ongelmana se, että me ollaan just ostettu talo sieltä Vaasasta ja mun työt ja kaikki kaverit on siellä. Vaikka mä nyt olin Tampereella jonkun verran kulkenutkin, niin en mä tältä käytännössä tuntenut ketään. Tero ja Jari ja Maru oli tuttuja, mutta kuitenkin vaan niin sanotusti tuttuja, että ei ollut niin syvää semmoista ystävyyssuhdetta vielä muuta kuin sitten Jarin kanssa. Tuosta on kevään aikana tuli Milos Sartsev tänne Suomeen ja se alkoi pitää treenileirejä täällä. Mä sain kunnian asua sitten Miloksen kanssa tuolla Jarin luona ja noin viikonloput muutti todella paljon sitä mun ajatusta siitä, mitä tää kehonrakennus oikeastaan on. Se tieto ja ne kaikki ajatukset, mitä mä saan Milokselta, niin ne on ollut todella iso tekijä siinä, että mä oon nyt tässä ja siinä, että miten mä niin kuin näen ton koko treenaamisen. Miloksella on aivan järjetön määrä tuota tietoa sekä treenistä että ravinnosta. Ja mä koitin tietenkin parhaani mukaan niitä siltä lypsää sinne, kun siihen mahdollisuus oli. Ne oli aika semmosia brutaaleja ja mieltä avaavia kokemuksia. Siinä oppi sen, että kun se sanoo sulle, että nyt lähdetään, niin sen jälkeen se mieli pitää saada keskitettyä vaan siihen hetkeen. Ja sä et voi miettiä yhtään eteenpäin, koska jos sä rupeat miettimään sitä, että tämä sarja tulee kestään 10 tai 15 minuuttia, niin se mieli pettää aika äkkiä. Siitä tulee niin ylitse pääsemätön siitä koko ajatuksesta, että sitä ei pysty suoriutumaan. Siinä kasvoi henkisesti ja tietenkin fyysisestikin hyvin paljon. Kevään tokoalla treenileirillä mä sitten olinkin jo
Miloksen apupoikana ja tästä leiristä itse asiassa sai alkunsa koko se mun nopea muutto tänne Tampereelle. Niin kuin tässä maailmassa monesti on tapana, niin tälläkin kertaa kaiken takana on nainen. Maija tuli silloin jotenkin ihan puskista ja sit se oli vaan menoa. Kauan se meidän suhe ei sitten kestänyt, mutta siitä jäi käteen kuitenkin tosi hyvä ystävyys ja ihminen, johon voi luottaa paljon ja tämä meidän ystävyyssuhde jatkuu edelleen. Mutta yhtäkkiä ilman tietoa siitä, että onko mulla töitä tai mitä mä tuun tekemään, mä olin muuttanut Tampereelle. Mulla jäi Vaasaan varma työpaikka, kaverit, koirat, talo ja koko mun entinen elämä. Nämä on tosi isoja päätöksiä totta kai ihmiselle ja moni ei niitä aina valmis olisi tekemään, mutta mulla oli niin vahva usko siihen, että tämä on se ainut oikea ratkaisu, mikä mun pitää tehdä, jos mä haluan saavuttaa tässä hommassa jotain todella isoa. Ja toi on yksi mun parhaimmista päätöksistä, mitä mä oon elämäni aikana tehnyt, että mä tänne lähdin. Ainut asia, mikä siinä kaduttaa, on tietenkin toi, miten mä sen hoidin sitten. Noin mun erot mä olisin voinut tässä elämäni aikana paremminkin hoitaa. 4 vuotta meni siihen, että Eeva antoi mulle anteeksi. Ja niin ruma se mun lähtö kyllä sieltä oli, että en olisi odottanutkaan, että olisi yhtään nopeammalla tahdilla tarvinnut antaa. Mä laskin siinä tullessa, että mulla on varaa olla täällä 1,5 vuotta. Mulla oli entisen kämpän myynnistä ja isän perinnöstä jäljellä sen verran säästöjä, että niillä pitäisi pärjätä. Kerkeen hoitaa kisat siinä alta pois ja keksiä jotain, mitä mä rupean tekemään ennen kuin mulla loppuu rahat. Loppupeleissä mun Tampereelle asettaminen kävi sitten tosi helposti. Mulla oli semmoinen pyhä kolminaisuus siinä. Mä asuin parin korttelin päässä Wolffilta. Eli mä kävin himassa Wolffilla ja sitten Sokoksella. Ne on kaikki siinä muutaman 100 metrin säteellä toisistaan. Itse asiassa varmaan 1,5 vuotta sen jälkeen, kun olin muuttanut, yksi mun kaveri pohjoisesta tuli käymään täällä ja kysyi, että missä täällä kannattaa käydä. Niin mulla ei siihen hirveän montaa vastausta ollut, kun en ollut muualla käynyt. Jari ja Maru otti mut täysin huostaansa ja osaksi niiden perhettä silloin. Ja me treenattiin kuin hullut se kesä. Samalla kun Maru haki Jaria treeneistä kotiin, niin se toi monesti mulle iltapalaksi sitten protskupannaria. Oikeastaan kaikki aika, mitä mä en ollut salilla, niin oli joko kotona tai sitten niiden luona kylässä. Moni varmaan muistaa sen lopputuloksen tuolle meidän järjettömälle treenaamiselle sinä kesänä. Jari oli ihan loppu ja se kilpaili Expossa ja se meni niin puihin, kun se vaan voi mennä. Se oli aika kova paikka kaikille. Se paskan määrä, mitä siitä tuli, niin ei sitä kyllä niin kuin oikeasti kukaan voi kestää. Ja yllättävän hyvin Jari siitä selvisi. Mutta vaikka kuinka kova jätkä sä oisit, niin kyllä se väkisin vaikuttaa kaikkeen. Ja jonkunlaisen burnoutin se mun mielestä Jarille sitten tekikin. Mä taas voitin silloin ekan kisani Jyväskylässä ja sen kisan jälkeen Jurvansuun Antti tuli juttelemaan mulle ja sanoi, että hyvä, että mä lähden tonne Arnoldiin nyt, kun sinne on hyvä mennä ottaa kerran kunnolla turpa. Mä mietin mielessäni, että se on ihan hölmö, että mähän voitin just ton oman sarjani tuossa ja kyllä mä voitan sielläkin. No, Antti oli oikeassa. Turpaan tuli ja 47 ukon sarjasta lähdin suoraan pihalle. Muutama minuutti tuli käytyä lovalla. Mut se aukas mun pää siihen, että noi kansainväliset kisat, ne on niinku se asia, mitä mä haluan. Ja se fiilis, mitä mä sieltä sain, se oli jotain ihan erilaista. Kisapaikalta lähteminen kesti 3 tuntia, kun kaikki ihmiset halusi tulla ottaa mun ja Ovaskaisen Mikon kanssa kuvia, vaikka me ei oltu ketään eikä mitään. Se jotenkin se tunne siitä, että sua arvostetaan niin kuin urheilijana, niin oli jotain, mitä täällä ei ollut ikinä kokenut. Sitten kun me lennettiin kotiin sieltä, niin mä tein päätöksen. 5 vuotta. Sinä aikana mun on päästävä maailman huipulla, tai sitten mä lopetan kilpailemisen.
Ja kaikki, jotka mut tuntee, tietää, että kun mä jotain päätän, niin mä myös pidän sen päätöksen. Tuo on semmoinen asia, minkä mä oon kokenut itselle hyväksi, että mun pitää luoda aina konkreettinen ja iso tavoite, koska se saa mut tekemään vaan paljon kovempaa niitä töitä. Sitten kun mä tulin sieltä kotiin, niin mulla oli vähän semmoinen olo, että mikään ei pysty estämään mua. Siinä jäi kaikki naiset ja kaikki muu turhuus toiseksi. Silloin oli vaan ja ainoastaan kehonrakennus. Tuossa yksin aikana meidän ilmapiiri tässä porukassa muuttui ja mulle tuli mieleen Herrasen Joukon kysymys, jonka se heitti ilmaan. Siinä jonain kesäaamuna, kun oltiin treenaamassa Wolfilla. Jouko kysyi siinä, että kuka teistä hyötyy tästä eniten, että te treenaatte yhdessä. Ja mä vastasin silloin siihen, että ei kukaan, mutta Jouko väitti kovasti vastaan. Se sanoi, että joku hyötyy aina eniten. Ja sit kun sitä jää miettimään, niin totta kai niinhän se menee. Kyllähän me paljon tehtiin niin kuin asioita Jarin ehdoilla siinä, mikä on luonnollista, koska se oli meistä se suurin stara. Ja mä tajusin, että jos mä haluan päästä siihen huippukuntoon ja sinne huipulle, niin mun pitää alkaa panostaa niihin mun omiin heikkouksiin. Ja mä en voi enää mennä vaan sen mukaan, mitä muut tekee. Niin sit siinä kevään 2014 aikana meidän treeniporukan tiet erkani. Mä alettiin Teron kanssa suunnitella omia ohjelmia, jossa me tehtiin semmosia asioita, mistä me koettiin saavamme enemmän hyötyä ja mitä me tykättiin tehdä. Me ei oikein osattu sanoa sitä Jarille mitenkään järkevästi. Ja sitten se menikin loppupeleissä niin, että me vaan lähdettiin. Se sitten taas aiheutti sen, että meidän välit meni oikeastaan ihan jäihin. Se oli aika semmoista hankalaa aikaa. Tai näin mä itse sen ainakin koin, koska se tunnelma aina kun sä menet sinne salille oli tosi semmoinen painostava. Ei paljon moikkailtu ja silti oltiin kuitenkin samaan aikaan siellä samalla salilla. Oli tosi lähellä, että mä oon lopettanut silloin töitä tuolla Fitfarmilla sen takia. Mut Jutta sai mut sitten yli puhuttua kuitenkin ja tosi hyvä, että niin kävi. Kaikesta tästä huolimatta, niin Jari on kuitenkin aina ollut valmis auttaa mua. Ja niin kuin viime vuonnakin, kun meillä oli eroprosessi menossa, niin Jari ja Maru toivotti mut heti tervetulleeksi heille ja mä asuinkin siellä sitten jonkun aikaa. Nyt kun mä tätä mietin, niin meillä on Jarinkaan ehkä aika samanlainen suhde kuin mikä mulla oli isän kanssa. Et ei oikeastaan olla paljonkaan tekemisissä, mutta silti tiukan paikan tullen tietää, että se tuki on siellä aina. Jari jatko kuitenkin mun valmentajana siihen syksy Arnoldiin ja sieltähän se ensimmäinen kunnon paukku sitten tulikin. Mä tulin toiseksi ja se oli jotain, mitä mä en ollut osannut edes kuvitella. Mä muistan sen illan ennen sitä, me katsottiin mun kuntoa ja mulla oli koko ajan semmoinen olo, että se on tosi huono. Silti puntarilla kaikki noi kansainväliset mediat oli ihan fiiliksissä ja tykkäsi, että nyt on niinku hyvä. Mut kun ei ollut itsestä nähnyt oikein sitä todellista kuntoa eikä ymmärtänyt oikein vieläkään, että minkälainen se pitää olla, niin sitä ei hirveän realistisesti osannut sitten katsoakaan. Mulla oli totta kai monta kertaa sanottu ja useampi ihminen oli sitä toistanut, että mulla on mahista vaikka minne, mutta mä en ehkä uskonut sitä kuitenkaan itse täysin vielä. Kaikki ne näytöt kuitenkin puuttuja ja mä oon huomannut jälkeenpäinkin, että mä tarvin itselleni semmoisen konkreettisen näytön siitä, että musta on sinne. Ennen kuin mä uskon siihen itse kokonaan. Mä uskon siihen sisällä, mutta se, että mä saan sen ulos mitattua, niin se vaatii sen, että mä oon todistanut sen itselleni jotenkin konkreettisesti. Se oli aikamoinen tunne seistä siinä rivissä niiden ukkojen kanssa ja kuunnella, kun ne kuuluttaa niitä nimiä. Koko ajan ootti, että koska se Finland tulee sieltä, mutta ei. 6., 5., 4. Ja joka kerta mä vaan ootin, että no niin, seuraavaan muun vuoreen. Sitten meitä oli vaan 2 jäljellä. Sitten kun ne sanoi sen Finlandin
niin ei mua oikeastaan edes harmittanut se, että mä hävisin. Totta kai se voitto olisi ollut aina voitto, mutta tulee kukaan suomalainen ollut aikaisemmin ollut, niin toi oli jo tosi kova juttu. Ja itse asiassa kotimatkalla siitä saankin jo viesti liitolta, että täällä haisee pro-korttia. Se haju ei tällä kertaa tuu pullista. Toi kakkosia, se fiilis, se hype, mikä siitä tuli, niin se itse asiassa aiheutti sen, että mä rupesin rakentaa itselle tosi kovia paineita. Mä olin edellisenä vuonna luonut sen 5 vuoden suunnitelman ja nyt yhtäkkiä mulla olikin tullut jo kakkosia, mikä oli ollut paljon enemmän kuin mitä mä olin tässä vaiheessa osannut ottaa. Ja sit mulla onkin kiire jo saada se pro-kortti. Kaikki toi alkuvuoden säätäminen siinä sai aikaan sen, että mä päätin, että mä otan ohjat omiin käsiin, rupean itse valmentamaan itteeni, koska kuitenkin semmoinen pieni luottamuspula siinä tuntuu olevan. Ja mun kaveri Toni lupasi sitten alkaa katsoa vähän mun perää ja mä laitoin itselle tähtäimeksi kevään 2015 amatööriolympian Espanjassa. Sieltä mä hain voiton ja sen jälkeen mä siirryn ammattilaiseksi. Me kuvattiin tota matkaa tosi paljon, mutta ruvettiin niinku selkeästi. Mun ajatus oli se, että aletaan tekemään ammattimaisesti tätä, rakentaa sitä pro-uraa jo valmiiksi, mikä on totta kai ollut hyvä ratkaisu, mutta se kortti ei tullut ihan silloin vielä. Se amatööriolympia Espanjassa oli hyvin lähellä lopettaa koko tämän kilpauran.